Hyvää iltaa Suomen kansa. Meillä on tänä iltana musiikkiohjelmassamme vieraana Sverpe Langstumskörper. Tervetuloa. Kiitos. Voisitteko pojat esitellä itsenne kameroille? Kyllä. Valtteri Tavast, basso. Jukka Nissinen, lauleja ja kitaran soittaja. Jussi Keinonen, rummut. Joo. Mikä on Sverpe Langstumskörper? Sä sanoit sen väärin, siellä ei ole sitä n välissä. Se on Sverpe Langstumskörper. Sverpe Langstumskörper. Sverpe Langstumskörper. Kyllä. Mikä se on? No siis se on paitsi tämä bändi, niin se on sellainen Berliinistä löytyvä maaperän kantavuutta mittaava rakennelma. Sellainen, oliko se nyt 18 metriä korkea betoni, sellainen putkilo. Onko tämä nimenne kannanotto? Ei oikeastaan. Tai siis mihinkä se voisi olla? Kielipoliittinen kannanotto, kyllä. Että bändin nimi ei aina tarvitse alkaa The ja loppua S. Tai olla englantia ainakaan. Te soitatte punk-rockia. Oletteko te siis punkkareita? Ei olla. Ja me itse asiassa eilen tässä kamoja pystytellessä oli vähän puhe, että me niin kuin ei enää soiteta punkkia, vaan soitetaan jytää tästä lähtien. Niin kuin noin yleisesti, että ei kato viitti ruveta rajoittelemaan. Ja nyt teki uudelle levylle vaan yksi nopea biisi tulossa, niin aidot punkkarit nauraa. Lahdessa tuli sitä paitsi palautetta, että ei me olla aitoa punkkia. Me ollaan jotain heavy- ja proge-hyypiöitä, jotka tekee pilkkaa koko punkista. Niin jos lahtelaiset näin sanoo, niin mikäpä mä oon siinä. Jos ketkä sen tietää. Terveisiä vaan Lahteet. Miksi te olette valinneet juuri tämän punk-rockin ilmaisumuodoksi? Sitä on yleensä pidetty hyvin epäälyllisenä musiikkimuotona. Ja onko teillä aikomus jatkaa tällä linjalla? Sanotte, että siirrytte jytään, mutta millä tavoin tämä siirtyminen näkyy sitten? No eipä se nyt näin muuta. Kyllähän sitä punk-biisejäkin voi tehdä ihan samalla lailla, vaikka jytää soittaisikin. Mutta tuo nyt on sillä lailla aika ennakkoluulosta, että se oli jotenkin epäälyllistä. Siis mietin nyt vähän. Kyllä mä nyt ihan hyvin ymmärräsin jotain kuolemaa, joku sanoo epäälylliseksi. Mutta sitten joku vaikka Clashin London Calling. En tiedä, onko se nyt sillä lailla älykkömusaa, mitä rubikkia, mutta onhan ne siis ihan hienosti ja taiten tehtyjä biisejä, joissa on asiaakin. Sikäli. Selvä. Palataan vielä tähän punk-musiikkiin. Punk alkoi Suomessa vuonna 1977. Onko se teidän mielestänne mennyt sen jälkeen oikeaan suuntaan? No välillä on. Siinähän en nyt mitään graafia osaa tähän hätään piirtää, mutta kyllä se noin yleisesti ottaen on mennyt huonompaan suuntaan ehkä. Siis just kaikki nämä ensimmäisen aallon ja tokan punk-bändit, niin kuin parhaat biisit oli silloin, siis joku Kollaa kestää ja Sensuuri ja Eputkin. Ja sitten tuli nämä Terveet kädet ja muut ja ne oli edelleen aivan loistavia, mutta sitten nykyisin varsinkin kun rupeaa punk-bändeillä olemaan tällaisia, että niinku Social Distortion on kova juttu ja liekkitatskat ja musta kauluspaita, tämä oikeasti. Niin se on erittäin huono suunta. Ja sitten tämä HC-punkki nykyään sellaista, oikeastihan se on vaan niinku heviä, jota soittaa krustitukkaset tyypit, että ei ehkä tällä hetkellä juuri ole hyvin montaa punk-bändiä Suomesta, josta olisin varauksettoman innostunut, mutta eihän sitä tiedä. Selvä. Miksi bändi, jolla on saksankielinen nimi, laulaa suomeksi? Ei mä osata saksaksikaan laulaa. Niin, ja se on oikeasti suomalaiselle kurkulle nämä kaikki ne korina-äänteet ja SCH hankala. Ja sitten oikeasti, kyllä mä oon pitkän saksan lukenut, mutta niinku vois ne sanat ihan oikeasti jotain Wuist meine Speisekarte-tasoa, jos yrittäis tehdä. Mutta eihän se, niin. Niin, onhan sitä englanninkielisiä ja saksankielisiäkin biisejä varastosta löytyy, mutta niitä ei ole levylle laitettu. Joo, ja eihän se niinku kyllä mun nimi voisi olla ihan yhtä hyvin vaikka niinku Jack Nissinen, ja silti mä puhuisin suomea, että ei pidä liikaa siihen nimen ja kielen yhteyteen tuijottaa. Selvä. Puhutaan vielä hetki tästä
teidän ulosannistanne. Onko teidän musiikillanne sanoma ja mikä se on, jos se on? No, ei. Eipä sitä nyt varsinaisesti ole. Ei silloin, kyllähän joka biisissä, no ei joka biisissä, mutta aika monessa on jotain sanomaa. Mutta ei, kaikki biisit eivät ole yhdestä asiasta tai yhdestä sanomasta. Että onhan siellä niinku, no kuuntelee levyyn ja lukee, niin viimeistään rivien välistä onhan siellä tiukkoja kielipoliittisia kannanottoja ja luonnonsuojelua, tuhoamista, ihmissuhdetilitystä. Lähin koko elämän kirjohan niissä on edustettuna. Että jos jotain sanomaa sieltä on, niin totta kai hyvien asioiden puolesta pahaa vastaan, mutta ei kuitenkaan niin kuin liikaa pidä liputtaa minkään yhden asian puolesta. Menee vähän latteeksi sitten, rajoittaa itseensä. Selvä. Mutta pystyykö teidän mielestänne rock-musiikilla vaikuttamaan yhteiskunnallisiin asioihin? No, kyllähän sitä nyt on ehkä joskus pysty. Siis eihän tällä tasolla. Siis meidän bändi tietää ehkä muutama 10-100 ihmistä Suomessa. Et aika turha tässä yrittää vaikuttaa yhtään mihinkään. Et ei se mitään sitä feimiä hommata pikkasen. Mut sit jos ryhtyy näin rockihistoriaa analysoimaan, niin joku Elviksen ja Beatlesin merkitys, mitenkä ilmapiiri vapautui, kun ne rupes vähän hetkuttelemaan ja sanoi jee, jee, jee. Mutta en sit tiedä näin 2010-luvulla. Ei ole vielä vallankumousta näkynyt, vaikka aika moni bändi sellaisesta laulaakin, mutta ainahan sitä sopii yrittää. Kuuntelin kappaleitanne nauhalla ennen tämän ohjelman alkamista tuolla ohjelmahuoneessa, mutta nämä laulujen sanoitukset aukesivat minulle vasta sen jälkeen, kun olin kirjoittanut ne paperille. Miksi hyvä asia ja hyvä sanoma pitää hukuttaa 120 delibelin melun taakse? Tämä on todella hyvä kysymys. Levyn miksaajalle lähinnä terveisiä, että Leo Melin, olet epäonnistunut. No, niin. Rockibändihän tässä perustettiin, eikä niin mikään sanoman tuotantolaitos. Joo. Sen takia pitää soittaa rockmusiikkia. Ja tää oikeesti mä aloitin lauluhommat itse, kun tää bändi perustettiin. Et on se myös epävarma, kun ei osaa laulaa, niin sit vaan niinku huutaa mahdollisimman paljon. Että ei vaan vahingossakaan kuulostas hölmöltä tai jotain. Siinä saa sanomat väistyä sitten häpeän tieltä. Aivan. Mietitään hetki teidän syntysijojanne. Eli mistähän voisi johtua, että teidän kalataisen ne takametsien miehet tekevät nyt, ovat nyt tällaisessa musiikkiohjelmassa mukana. Näettekö te etuna sen, että olette Pieksämäeltä, ettekä vaikkapa Keravalta? No onhan siitä niinku ehdottomasti etua. Mut siis Pieksämäki, tämä nyt oli aika asenteellisesti sanottu, että takametsä. Siis sehän on kuitenkin niinku Savon solmu ja sillä lailla. Ihan jo niin kuin lapsena siinä on kuitenkin Jyväskylä tosi lähellä ja tällainen, joka on kuitenkin tällainen ihan opiskelijakaupunki ja siellä on Lutakossa paljon keikkoja ja tällainen. Mutta onhan se, että niin kuin takametsissä kun on kasvanut ja tuolta vähän niin kuin sanotaanko skenejen ulkopuolelta, niin se oma juttu pääsee paremmin kehittymään siinä. Selvä. Kehittymisestä puheen ollen, miten yhtyenne Sperbe Lastungskörper ja sen musiikki, miten se sai alkunsa? No en tiedä, päätettiin vaan alkaa vetää. Joo, päätettiin laittaa bändi kasaan. Siinä se oli. Näitten kahden edellinen bändi kyykkäsi. Joo, piti saada tilalle. Joo, ja Jussi soitti ja soittaa edelleen Walterin kanssa samassa bändissä silloin ja tekijämieheksi havaittu. Niin. Ei siinä. Puhuttavaa pystyy. Joo, käytiin Ruotsin laivalla ja puntsittiin, että kyllä tästä lähtee, että niin kuin bändi, joka laivalla pysyy yhdessä hyvin, kukaan ei menehtynyt, niin kyllähän se niin kuin soittohommat on pelkkä muodollisuus sen jälkeen. Aivan. Siirryitte punk-musiikista jytämusiikkiin. Mikä on tuleva suunta?
Se nyt niinku aika näyttää tosiaan, että niinku lähinnä ei ole kyllä nyt tähän käymisessä hirveästi tullut funtsittua suuntaan. Se on lähinnä sillä lailla, että niinku tulee tehtyä biisejä ja sitten katsoa, mitä niistä tulee. Toi punkin soittokin ollut sikäli kyseenalaista, että jos sen määrittelee vaan sellaiseksi, niin kuin Social Distortion -fanit sen ymmärtävät, niin eihän me ole niinku punkkia oltu koskaan varmaan sitten. Mut Jytä on sillä mukava lavea käsite, että niinku rockimusiikkia ei sen tarkemmin määriteltyä. Aivan. Äänititte pitkäsoittonne Berliinissä. Millaista tämä työskentely oli ja miten tähän ratkaisuun päädyttiin? No, ihan alun perin piti lähteä katsomaan tätä Superbelastungskörpperiä sinne paikan päälle. Niin sitten tuli idea, että miksei siinä samalla äänittäisi jonkun seiskatuumasen siellä, niin siitä sitten ajan mittaan tulikin ihan koko levy. Kyllä vaan, ja työskentely oli hyvin nopeaa, että 2 studiopäivää meillä siellä oli, ja siinä ajassa se pitkä soitto piti saada nauhalle. Joo, 13 tuntia äänitettiin ja 26 biisiä saatiin talteen, ja niistä on sitten valikoitu 15 levyllä. Siellähän on melkein toinen pitkä soitollinen, ainakin pitkä EP vielä tallessa odottamassa. Kyllä. Parempia aikoja. Selvä. Ovatko nämä rivakat, nopeat työskentelymetodit teidän tyyliänne? Onhan se ihan rahallinenkin kysymys, että studioaika maksaa hyvin paljon. Kyllä. Siitä se on. Se on siinä sekin, ettei sit jää jarmaa sitä hommaa, että joo, tekee sen, niin sit se on valmis. Se on ja oikeasti. Nykyajan levyntössä ei välttämättä kovin yleistä ole se, että kaikki soittaa yhtä aikaa ja ne äänitetään kaikki soittimet kerralla. Sillä kun hyvin treenaa biisi ja soittaa sen nauhalle, niin se on siinä. Että ei sillä metodilla mitenkään loputtomia aikoja saisi edes menemään siihen. Mm-hmm. Aivan. Minkälainen on teidän työskentelyilmapiirinne? Ihan kiva, ihan jees. Ei, kyllä tää on niinku vähän riitasin bändi, missä mä oon koskaan ollut. Et niinku sattui hyvää kokoomaan, että yhtään niinku todella mulkkua miestä ei kyllä niinku minun mielestäni ole tässä bändissä. Puhutaan hetki teidän yleisöstänne. Minkälaista oletteko pistäneet merkille kenties keikkapaikalla tai muuten merkille? Minkälaista on yleisönne? Vihamielisesti suhtautuu. Ei itseäntä. Joo, no ainakin jos on kimppakeikkoja jonkun toisen bändin kanssa, niin ainakin siellä yleisössä on aina ollut sen toisen bändin tyypit. Ja aika pitkältihän on punk-bändejä toki. Punk-tapahtumia olleet, missä olemme soittaneet. Joo, että punk-henkistä yleisöä. Kyllä näin voidaan sanoa, että niin Sedun rafloissa ei ole vielä yhtään keikkaa valitettavasti ollut, mutta Seppo Koskinen, jos katselet tätä, niin bensarahoilla tullaan.